No niin. Tämä tuli kaikki nyt ihan yllätyksenä, kun mä vaan oon tässä riemuissani niin juossut vähän jokaisen luona. Koska mä oon saanut kohdata Herran parantavaa voimaa niin valtavasti, että mä olin tuossa jo puoli vuotta ja vähän yli kulkenut kepin kanssa ja pää oli sekaisin kuin Haminan kaupunki, niin kuin sanotaan. Ja mä olin niin masentunutkin jo, että musta tuntui, että mun elämä, se on nyt eletty. Et nyt ei ole mitään, että mä rukoilin, että Herra, ota mä pois täältä, että mä en jaksa enää. Herra ei ottanut pois, mutta mä pääsin tänne, kun Markku oli täällä viimeksi puhumassa. Ja mä en oikein sitä varmaan edes käsittänyt, mutta tiedätkö te, mä oon yli puoli vuotta kulkenut aina kävelykepin kanssa ja mun selkä on ollut hirveän kipeä. Ja on hyvin vaikea ollut kävellä ja kaikkea muutakin sairautta. Mutta sen jälkeen, kun mä täältä lähdin, mulla ei ole keppiä ollut käytössä. Mä pystyn ihan hyvin kulkemaan ja mun mielikin, tää pääkoppakin on niin kuin jotenkin, siellä on nyt varmaan joku puhdistuslaitos käynyt, kiitos Herralle, koska hän sen kuitenkin kaikki tekee. Amen. Se on ihana, kun meillä on tämmösiä veljiä ja sisaria, jotka rukoilevat toisten puolesta ja Herra saa kohdata ja parantaa, koska hän on kuitenkin se, joka meitä parantaa. Amen. Lääkärit antaa lääkkeitä ja nekin on hyviä, mutta Herra tekee sen lopullisen työn. Kiitos hänelle. Soitti mullekin ja kertoi, että näin ihanasti Herra oli koskettanut viimeksi. Mutta rauhan tervehdys teille kaikille ystävät, ketkä olette tullut. Mä tässä lueskelin Galatalaiskirjettä ja tuli tämmöinen ote tai pieni osa jakeesta, mikä jäi sitten sillä lailla vähän pyörimään mun päähäni. Täältä 4. luvusta 9. jakeesta, kun täällä Paavali kirjoittaa, että kun olette tulleet tuntemaan Jumalan, ja mikä vielä enemmän on, kun Jumala tuntee teidät. Ja onko koskaan miettinyt, että mitä ihmettä niin kun tarkoittaa, että Jumala tuntee meidät, että miksi Paavali tollaisen kirjoitti, että on vielä enemmän. Meillähän on Raamattu kertoo, että sinun silmäsi näkivät minut jo idussani. Että Jumala näkee meidät jo ihan alusta. Hän on meidän luoja. Hän näkee meidät sieltä idusta asti. Hän tietää meidän kaikki päivämme, loppumme, mitä me ajatellaan huomennakin. Ja kaikki on hänen edessään jo. Niin kuin ne olisi ollut. Ja silti tässä sanotaan, että olette että tulleet tuntemaan Jumalan. Ja mikä vielä enemmän on, Jumala tuntee teidät. Ja mä ajattelin, että onko tunteminen sitä, että Jeesus tulee mun sydämeen. Sen jälkeen Jumala alkaa vasta niin kuin tätä tuntemista. Että kun Jees, hän katsoo meitä meidän, hänen poikansa kautta. Että silloin kun Jumala tuntee meidät. Kuitenkin niin siellä puhutaan silläkin lailla Jeesus kertoo. Te muistatte sen kertomuksen, mitä nykyään aika paljonkin lainataan, kun Jeesus sanoo näille, jotka oli tehnyt monenlaisia ihmeitä ja merkkejä Jeesuksen nimessä, että minä en ole koskaan teitä tuntenut. Eli että mitä silloin tällä Jumalan, kun Jumala tuntee, niin kuin tarkoitetaan. Sitten mennään tuonne, että saadaan tämmöinen punainen lanka siihen, mitä mä ajattelin, mihin mulla tuli tämä ajatus, niin tänne korintolaiskirjeeseen. Ja siellä 1. korintolaiskirje 8:3, missä sanotaan, että mutta joka rakastaa Jumalaa, sen Jumala tuntee. Eli kysymys on rakkaudesta. Ja jotain tapahtuu, joku siemen alkaa, koska
Johanneksen kirjeen 1. Johannes 4:7 kertoo meille vielä näin, että rakkaani, rakastakaamme toinen toistamme, sillä rakkaus on Jumalasta. Ja jokainen, joka rakastaa, on Jumalasta syntynyt ja tuntee Jumalan. Eli se, että joka rakastaa Jumalaa, sen Jumala tuntee. Sen pitää olla uudesti syntynyt. Mutta mitä sitten ajatellaan rakkaudella? Et minkälaisia ajatuksia tulee? Rakkaus on, niin kuin, ainakin, että se on joku mukava tunne. Sellainen miellyttävä tunne. Ja mä uskon, että kyllä se sitäkin on. Mutta se on myös niin kuin paljon sellaisia niin kuin tekemistä, tunteita, sitoutumista, luottamista, palvelemista, eikö niin? Haluaa viettää aikaa sen kanssa, jota rakastaa. Jakamista, elämänsä jakamista ja sitä, että haluaa oppia tuntemaan niin läpikotaisen ja huomioida toinen, eikö vaan, kun sä rakastat jotakin ihmistäkin. Ja varmaan tämä osuu myös Jumalaankin, Jeesukseen. Näitä asioita se tarkoittaa. Mutta sitten täällä Johannes 4:15, kun jatketaan vielä eteenpäin, on sitä, tämän seuraus, mistä mä puhuin. Mitä Jeesus kertoo täällä Johannes 14 ja 15. Nimittäin Jeesus sanoi, että jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. No nyt tulee käskyt. Tulee ensin niin kuin, että Jumala tuntee, joka rakastaa Jumalaa. Ja jos rakastaa Jumalaa, niin pitää käskyt. Mitkä käskyt? Monet niin kuin voi ajatella, että meidän pitää 10 käskyä, tai Mooseksen lakia, tai Kristuksen lakia, että mitkä ihmeen käskyt. Et oikeasti musta tuntuu, että meillä on jotain sellaisia kykyjä monella, että me osataan ottaa, että mikä on voimassa enää näistä käskyistä, tai näistä Jumalan tahdosta meille Uuden liiton uskoville, mutta mä uskon, että tämä koko Raamattu on voimassa olevaa Jumalan lakia ja tahtoa. Ja kun me oikein mietitään, niin esimerkiksi Puorin saarnassa, niin Jeesus oikein kirkasti Jumalan tahtoa, että mikä se on. Että se on paljon enemmän kuin tällaisten ulkonaisten sääntöjen noudattaminen tai ulkonaisten määräysten noudattaminen, vaan hän niin kuin oikein osoitti minua ja sinua kohti sillä tavalla, että se kaikki onkin jotain sellaista, mitkä löytyy tuolta sisimmästä. Se lähtee kaikki sieltä astian sisäpuolelta, joka pitää tehdä puhtaaksi. Ajatuksista, motiiveista, asenteista. Kaikki ne, mitä täällä meidän sisällä pyörii, niin ne pitää tulla Jumalan tahdon mukaiseksi. Että se ei olekaan mitään ulkoista. Ja näiden esiin tuleminen niin kuin todistaa sen, että kuka rakastaa Jeesusta. Ja kenet Jumala sitten tuntee. Me voidaan niin kuin ajatella, että niin kuin siitä rakkauden kaksoiskäskystä, siitä kuninkaallisesta laistakin. Että oikeastaan kun se sisältää ihan kaiken, koko Raamatun. Mutta et se, että me opitaan, oikeasti meidän täytyy lukea myös Raamattua, että me nähdään, mitä kaikkea siihen rakkauteen kuuluu, mitä kuuluu siihen rakkauteen, kun et me rakastetaan Jumalaa. Ja että kuinka se vaikuttaa siihen, että me rakastetaan myös toinen toisiamme, lähimmäisiämme. Ja mä oon myös miettinyt sitä paljon, että miksi me avataan nykyaikana Raamattu ja ajatellaan, että usein, että me ei pystytä täyttämään näitä. Että jos me puhutaan jotakin näistä niin kuin, käskyistä tai jotain Jumalan määräyksistä, niin ne tulee heti, että se on lakia, me ollaan armon alla ja ei se kuulu. Ei se kuulu meille. Et miksi et sitä ei niin kuin vaadita? Ihan kuin meillä olisi jo joku semmoinen juttu, että me ollaan laitettu se rima niin alas, että ei Jumala näitä vaadi. Hän tietää, että me ollaan heikkoja.
ja kykenemättömiä tämmöiseen. Me ollaan syntisiä ja me pysytään semmoisia, ei meistä tule koskaan täydellisiä. Tämä on ihan varmasti niin kuin meidän jokainen kuullut tämmöisen saarnan pari kertaa elämässänsä, missä on tämmöinen asia mainittu. Mä mietin, että miksi on niin paljon sellaisia pettyneitä ihmisiä. Pettyneitä siihen, että ei ole parantunut, ei ole tullut niitä Jumalan lupauksia. Tai ei ole saanut semmoista kuitenkaan, vaikka on ajatellut, että mulla nyt on auktoriteetti ja mä voin tehdä sitä ja tätä. Jeesuksen nimessä ei ole tullut. Tai on, miksi on niin paljon pettyneitä siihen, että on yrittänyt parannella omaa elämäänsä. Pyhittämällä itse itteensä, yrittänyt niin kuin viilata viimeiseen asti, että kaikki olisi niin kuin hyvin ulospäin. Ja sitten väsytään ja petytään. Miksi on näin paljon? Miksi kaikki sellainen muuten, sellainen, niin kuin, että me ahkeroidaan, me etsitään Jumalaa. Meillä on jotain säännöllistä, niin kuin semmoista omaa henkilökohtaista Jumalan palveluselämää. Miksi sitä pidetään nykyään niin lakihenkisenä ja oman vanhuskautena? Ja tiedättekö, mitä mä oon niin ajatellut? Mä oon ajatellut, kun mä oon miettinyt niin kuin kaikkia palautettakin, niin kuin puheista, niin monta kertaa, että on osa ihmisiä ainakin, toivottavasti teistä ei kukaan ole, jotka on unohtanut yhden kaikkein tärkeimmän asian niin kuin meidän uskon elämästä. Ja se on Pyhän Hengen täyteys. Nämä kaikki asiat, minkä takia me petytään ja miksi meistä tuntuu, että mitä te vaadit, mitä meiltä mukaan vaaditaan, että me ollaan armon alla, johtuu siitä, että me ei enää tunneta sitä, että mitä on, kun täyttyy Pyhällä Hengellä. Ja elää Pyhän Hengen täyteydessä. Ja ilman sitä, ilman Pyhän Hengen täyteyttä, ihan semmoista joka päivästä, että me etsitään Jumalan kasvoja, ei me päästä eteenpäin uskon elämässä. Me ei päästä muutokseen. Me ei pystytä kokemaan Jumalan rakkautta. Me ei pystytä välittämään Jumalan rakkautta. Me ollaan niitä kumisevia, mitä ne oli, pulkusia. Niitä, tiedätte. Ja semmoisia tyhjiä sanoja ilman Pyhän Hengen täyteyttä. Se on sen kaiken oppimisenkin perusta. Mä oon miettinyt, että onko niin, että kun meillä on tää, monella on merkkinä, pidetään merkkinä sitä, että on kielillä puhumisen armolahja. Ja sehän on semmoinen armolahja, se on pikkusen erilainen kuin muut armolahjat, että mä en voi niin kuin lähteä tästä, että minäpä lähden ja nyt terveeksi tekemisen armolahja toimii. Tai mä en voi sanoa tästä tiedonsanoja, näin vaan. Mutta sen sijaan mä voin kyllä alkaa puhumaan kielille. Että onko se tuonut meille jonkun sellaisen käsityksen, että kun me puhutaan kielillä, niin se tarkoittaa sitä, että me ollaan silloin täynnä heti sitä Pyhää Henkeä. Mä en usko, että se on niin. Jeesus haluaa, että me mennään hänen eteensä ihan joka päivä. Me mennään ja siellä sanotaan, meitä neuvotaan siellä Efesolaiskirjeessäkin, että antakaa täyttää itsenne Pyhällä Hengellä. Että me otetaan ne esteet pois. Kaikki sellaiset, jos on jotakin sellaista mielessä, niin me voidaan siinä ensin purkaa. Ja ajatella, että siellä ne on ristillä. Ja sen jälkeen me voidaan alkaa kiittää ja ylistää Jeesusta, puhua hänelle siitä rakkaudesta ja alkaa ottaa vastaan sitä voimaa. Ja kun Pyhä Henki alkaa näyttää niitä asioita, niin kyllä sieltä niin kuin tulee semmoisia, mitkä pitää pistää pois. Ja mitkä on niin kuin huonosti. Me saadaan siinäkin vaan niin kuin laittaa niitä, että kiitos Jeesus, että sanat voimaa. Mä voin laittaa, että jos mä koen jotakin, että mulla on anteeksi antamattomuutta, niin mä voin tunnustaa sen ja pyytää, että nyt Herra, kun mulla on voima, mä voin kääntää ajatukseni sinuun, jos tulee niitä epämiellyttäviä asioita ja muita tällaisia. Ja me voidaan suostua elämään silloin Jumalan tahdon mukaan. Me voidaan silloin valita, kun me ollaan täynnä Pyhä Henkeä, että kumpaa me tehdään. Ja Jumalan rakkaus täyttää meitä. Ja me pystytään silloin elää Jumalan tahdon mukaista elämää Kristuksessa, eikä me olla silloin lihallisia. Me voidaan olla silloin täynnä iloa ja rauhaa ja rakkautta ja sitä Kristusmieltä. Mä ajattelen, että siinä läpivalaisussa, tiedättekö, kun me säännöllisesti vietetään aikaa siinä ja annetaan täyttää itseämme Pyhällä Hengellä.
että kun me muututaan ja kun Jumalan rakkaus alkaa virtaa, ja mitä enemmän hän sai, mitä suuremman osan niin meidän sydämestämme koko aika, että sitä vanhaa alkaa kuolla ja uutta tulee koko aika esiin, niin sitä läpikotaisemmin Jumala alkaa tuntemaan meidät. Hei, tässä se on. Tässä se on se Teija tai Marjatta tai Sara tai kuka nyt sinä oletkin, kuka haluaa olla ja viettää siinä aikaa. Ja sitä se varmasti on, että isä tuntee. Kuka viittyy siinä hänen luonaan, ottaa vastaan rakkautta. Ja mä uskon, että se oikeasti alkaa riisuun pois niitä pahoja tapoja, niitä riippuvuuksia, niitä vääriä asenteita ja ajatuksia. Kaikkea sellaista, mitä me muuten puhuttaisiin, että ei pysty, se on laki vaatii. Ja me huomataankin, että ei se olekaan mikään oma vanhuskas teko, vaan se onkin rakkauden teko. Koska mä haluan, kun rakkaushan oli sitä, että mä haluan viettää aikaa mun rakkaani kanssa. Mä haluan jakaa elämääni mun rakkaani kanssa. Mä haluan oppia tuntemaan mun rakkaani. Kaikki ajatukset, kaikki sellaiset, mistä hän pitää. Mä haluan läpikotaisin tuntea Jeesuksen ja huomioida häntä elämälläni. Niin enkö mä silloin eläisikin puhdasta elämää ja vielä Pyhän Hengen voimassa. Mä ajattelin, että Pyhä Henki on myös niin kuin voitelija, eikö niin? Kun me luetaan Raamatun sanaa, Raamattua, niin voitelu opettaa, sanoo Raamattu. No jos me ei olla Pyhän Hengen voitelussa, niin eihän se silloin voi meitä opettaa. Ja mä oon ajatellutkin sitä, että nykyään on niin paljon kaikkea semmoista pelkoakin varmaan siitä, että jos me antaudutaan jollekin sellaiselle, että Pyhä Henki alkaakin puhumaan täältä jotain, että me mennään harhaa tai mennään johonkin sellaiseen sivuraiteeseen, että siinä ei nyt varmaan ole mitään tolkkua, koska on niin paljon kaikkia kirjoja ja kommentaareja ja hyviäkin kaiken näköisiä Raamatun selityksiä ja muita, että on niin paljon turvallisempi ottaa sieltä sellaista, mikä miellyttää niin kuin mua ja mun näkemyksiä ja sopii mun persoonallenikin paremmin. Ja sekin voi olla tiedätkö, ihan korvasyyhyyn ottamista, vaikka se olisi ihan hyvää ja tavallaan oikeatakin. Mutta sitten kun me ei se olekaan Pyhän Hengen opettamaan, niin siinä voikin mennä niin, että mulle tulee sellainen kapea kaistale vaan siitä Raamatun sanasta. Ne asiat vaan, mitä on painotettu. Ja sitä paitsi Pyhä Henki johtaa meitä kaikkeen totuuteen. Se on turvallinen johdattaja. Se on paljon turvallisempi kuin jonkun toisen saarnat tai jonkun toisen kirjat. Tietenkin mä en nyt tarkoita sitä, että ei pitäisi tulla tänne näin esimerkiksi Asannan kokouksen kuuntelee. Siis on totta kai, kaikkihan se on. Koska Pyhä Henki myös johdattaa, eikö niin, yhteyteen. Ja siihen, että me ollaan yhtä. Lukekaa vaikka apostolien tekoja. Siellä ne oli yhdessä, rukoili yhdessä, niin oli niin kuin yhtä ja valtava Jumalan voima oli. Ja Jumalan Pyhä Henki halusi käyttää kaikkia, vuorotellen varmaan, koska siellä puhuttiin siitä, että kella oli virsi ja näin poispäin sitten noissa Paavalinkin kirjeissä. Jumala tuntee varmasti hänetkin, että hän on saanut kouluttaa ja opettaa. Jeesus vielä kehotti muuten, haluan tällaisen asian, että meitä tuoda, että kehottaa siitä, että valvokaa. Ja me tietenkin valvotaan silloin itseämme, ei niinkään paljon toisia, vaan omaa elämäämme. Ja tässäkin meillä on hyvä opas Pyhä Henki, että me ollaan koko aika täynnä Pyhää Henkeä, niin me valvotaan. Tiedättekö, mietin sitäkin oikein, tuli sellainen, niin kuin, sellainen niin kuin, että se oli oikein sellainen pyhä hetki, kun mä ajattelin, että tiedätkö, jonain päivänä me ollaan siinä Jeesuksen edessä. Kaikki ollaan vuorotelle. Ja siinä käydään varmaan sellaista jotain palkkatuomioistuinta ainakin, vai voiko sitä tuomioistuimeksi sanoa, missä käydään läpi mun tekoni, mun motiivini, mun ajatukseni. Mä ajattelin, että olisi hirveätä, tiedätkö, että jos olisi kaikki ollut ihan turhaa. Kaikki ihan turhaa, mitä täällä on tehnyt. Turhaa vaivaa. Ja
sen takia niin kuin just se, että Pyhä Henki on se, joka vahvistaa sen, että kaikki mitä mä teen, olisi tehty Herralle. Ei sen, se, että oli se sitten niin kuin suurta tai pientä, mutta kuitenkin, että se on niin kuin rakkauden motivoivaa. Rakkaus on laittanut sen liikkeelle. Rakkaus siihen, että olen viettänyt aikaa ihan siinä Jumalan läsnäolossa ja kuuntelemalla Herraa. Ja tehnyt sen, minkä mä koen oikeaksi. Ja se on niin kuin jotain sellaista, mistä mä uskon, että Jeesus sanoo meille, että sinä hyvä palvelija. Ja vielä tähän, niin kuin, että ajatelkaa kuinka helpoksi lopun kaiken Jumala on suunnitellut tämä meidän uskova elämä. Me voidaan mennä joka päivä siihen vaan, hänen niin kuin, vastaanottoon. Siihen etsiä hänen kasvojaan. Ihan kiittää ja ylistää siitä kaikesta hyvästä, mitä hän on tehnyt. Ja levätä kaikista omista teoista. Kaikesta sellaisesta, mikä ei ole. Olla vaan ja ottaa vastaan. Täyttyä Jumalan rakkaudella ja lähteä siitä. Ei ole lopun kaiken paljon vaadittu. Ja sen kautta vaan me saadaan kaikki. Pyhä Henki, ei unohdeta sitä. Ei unohdeta Pyhää Henkeä, vaan tavoitellaan vielä enemmän ensi vuonna, kun aloitetaan uutta vuotta. Niin oikein ajattelet, että kun sä joka kokouksenkin kun lähdet, niin sä oikein valmistaudut rukouksella ja sillä, että sä jo oot täynnä Pyhää Henkeä, kun tullaan yhteen. Ja me voidaan odottaa silloin Jumalalta suuria ja se, että kun me ollaan täynnä Pyhää Henkeä, niin se on sun ja mun henkilökohtainen herätys. Ja sitten kun meitä tulisi näinkin paljon koolle, niin meillä olisi jo iso herätys täällä Turussa. Aamen. Kiitos Teijalle hyvästä sanasta. Hetken aikaa odotellaan, että Arno saa tuon ajattu, se varmaan tulee aika nopeasti. Noin. No niin, tulihan se. Kerrankin. Okei. Hyvä. Älä anna periksi on aihe tänään. Ja jotenkin minulla oli eilen valmistamassa ihan erilaista saarnaa. Ja se oli, sain se jo valmiiksi. Sitten mä ajattelin, että ei mä en saarnaa tätä. Tämä ei ole oikea tätä iltaa varten. Ja mä pyysin uuttajat ja tämä aihe on tätä iltaa varten. Ja mä haluan pyytää kaikkia vielä nousemaan ylös ja oikein mennään Herra eteen ja pyydetään sitä, että saa koskettaa meitä ja kannustaa meitä ja rohkaista meitä jatkamaan eteenpäin, että ei anneta periksi. Liian monet on antanut periksi. Liian monet uskon veljet ja sisaret on antanut periksi tänä aikana ja mutta me emme ole niitä, me emme halua antaa periksi. Herra, kiitos siitä, että tulet kohtaamaan joka ikistä täällä. Anna jokaiselle tänä iltana voimaa, intoa, palavuutta, sitä semmoista sisäistä halua, että hei, minä olen valittua kansaa. Minä olen edeltä tiedetty, minä olen kutsuttu, minä en halua antaa periksi, vaan minä olen yksi niistä, jotka tänäkin iltana saa sitä voimaa Jumalalta. Me käännymme katsomaan sinun puoleesi, Herra. Ja sinä voit yllättää meidät. Anna Herra meille sellainen asenne tänä iltana täällä, että Herra, sä voit yllättää. Sä voit yllättää meidät, sä yllätät niin monella tavalla. Ja jos me mennään, tullaan sellaisella asenteella, että no katsotaan nyt ja voi olla. Ei, meidän Jumalamme on joko kyllä tai ei Jumala. Hän auttaa ja hän ilmestyy ja hän vaikuttaa. Ja auta Herra, että meillä on tämmöinen uskon henki tänä iltana, että ja sinä voit senkin vaikuttaa. Ja Herra, kiitos siitä, että annat meille tämmöisen asenteen oikein, että Jumala voi auttaa kaikin tavoin Jeesuksen nimessä. Aamen. Älä anna periksi. Monet ovat todella antaneet periksi näin aikoina. Me ollaan eletty suuren luopumuksen aikaa ja luopumus tulee pahenemaan maailmassa.
mutta se tulee poistumaan seurakunnan keskeltä. Ja se, mä kerron ihan lyhyesti vaan semmoisen näyn, mikä vaikutti muun voimakkaasti. Mä olin lepäilemässä pari päivää sitten ja yhtäkkiä mä näin semmoisen kullanhohtoisen näyn Jeesuksesta. Hän seisoo siinä tähän, se oli vaan niin kuin erittäin nopea, se vaan pyyhkäs ohitse, mutta se jäi mun mieleen, niin se näkyy. Hänellä oli leijona edessään, niin kuin semmoisessa talutushihnassa, ja hän laski sen leijonan irti. Ja leijona lähti kohti maapalloa tulemaan, ja heti tuli tämä ajatus, Herran päivä alkaa. Hän ei tule enää karitsana, hän tulee leijonana. Hän tulee hallitsemaan, hän tulee vapauttamaan seurakuntansa, hän tulee herättämään ja puhdistamaan seurakuntansa ja nousemaan vastustajia vastaan. Hän tulee tuomaan Jumalan pelon takaisin tähän maailmaan. Ja me tiedetään, että antikristuksen aikakin on tulossa, mutta kaikkein tärkeintä on se, että tuomiot alkavat Jumalan kansan keskeltä. Koska kun Jumalan kansa herää, niin se on jättiläisen herääminen. Silloin jättiläinen herää, kun Jumalan kansa alkaa lähtemään ja yksi sydämisesti lähtee liikkeelle, ottaa miekan, joka on joidenkin käsistä tipahtanut, sanan miekan, pukeutuu Jumalan koko sota-asuun ja lähtee liikkeelle. Paavali aikoinaan jo profetoi tämän ja hän sanoi 1.4.1, että henki sanoo selvästi, että tulevina aikoina monet luopuvat uskosta ja noudattavat villitseviä henkiä ja riivaajien oppeja. Me eletään tässä ajassa, ei me tarvitse odottaa sitä. Me ollaan siinä, me ollaan tämän kaiken keskellä. Ongelma on vaan se, että me ei ole ehkä huomattu sitä kaikkea, mitä tässä on tapahtunut. Ja monet on ajatellut sillä tavalla, että no, aina on ollut tämmöisiä, on ollut herätyksen aikoja, herätysten välisiä aikoja, niin, mutta kun me katsomme, antikristus pyrkii muuttamaan ajat ja lain, ja koskaan ei ollut näin jumalattomia lakeja maailmanlaajuisesti kuin nyt. Kaikki ne lait, mitkä on perustunut Jumalan sanaan Pohjoismaissakin, pyritään romuttamaan. Ja sen tähden on tärkeää, että me emme luovuta, me emme anna periksi, vaan me pidetään lujasti kiinni Jumalan sanasta. Matteus 24, täällä Jeesus itse profetoi, kun häneltä kysytään lopun ajoista, ja hän antaa täällä, koko luku on täynnä erilaisia merkkejä lopun aikoja varten, mutta yksi tärkeimpiä merkkejä eksytyksen lisäksi on se, että silloin monet lankeavat pois. Eli niin kuin kuningas aamukäännöksessä on, silloin monet loukkaantuvat ja antavat toisensa alttiiksi tai pettävät toisensa ja vihaavat toinen toistaan. Me elämme tämmöisessä ajakaudessa, missä monet loukkaantuu, oikein loukkaantumisen ajakausi. Ja meidän tulisi varoa sitä, että me emme itse loukkaannu, tai ainakin jos me loukkaannumme, niin me käsittelemme sen nopeasti ja annamme anteeksi ja pääsemme siitä eroon. Mutta tämä loukkaantuminen on paha katkeruuteen johtava ansa, joka voi viedä uskovankin hyvin helposti vihollisen verkkoon ja pimeyteen. Ja sen tähden monet luovuttavat sen kautta, ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Jeesus profetoi tämän 2000 vuotta aikaisemmin, ja nyt se on totta, laittomuus on päässyt valtaan. Ja monet ei enää noudata Jumalan lakia, monet ei ole enää tottelevaisia Jumalan lakia kohtaan, kun nyt rakkauden laista, siitä, että minä haluan rakastaa Jumalan sanaa, minä haluan rakastaa Jumalan kansaa, mä haluan rakastaa lähimmäistäni niin kuin itseäni, ja siihen sisältyy kaikki. Jos mä haluan, niin mä haluan totella myöskin Jumalan sanaa, koska Jumalan sana kertoo meille kokonaisuudessaan sen, mitä rakkaus on, juuri niin kuin teidän äsken kertoi tässä. Ja monet ovat luovuttaneet, mutta me emme anna periksi. Periksi antamattomuuden palkka on suuri, hei. Sinä, joka ajattelet, että ei tässä mitään tule, ajat eivät muutu. Raamattu kertoo meille ilmestyskirjassa, että Jumala ilmestyy yhtäkkiä. Ihan yhtäkkiä. Se sana, että minä tulen pian, tarkoittaa oikeasti, minä tulen yhtäkkiä. Yllättävällä tavalla, kun kukaan ei osaa odottaa, niin hän tulee, hän ilmestyy. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää se, joku voi ajatella, että niin, miten niin ilmestyy, missä vaiheessa, joka vaiheessa.
Herranpäivän alussa, Herranpäivän puolivälissä, Herranpäivän lopussa hän ilmestyy yhtäkkiä ja monella tavalla tulee muuttamaan uskovien elämää. Hebrealaiskirje luku 10 ja 35, täällä sanotaan näin. Älkää siis heittäkö pois uskallustanne, jonka palkka on suuri, sillä te tarvitsette kestäväisyyttä tehdäksenne Jumalan tahdon ja saadaksenne sen, mikä luvattu on. Älkää heittäkö pois luottamustanne, rohkeuttanne ja varmuuttanne, joka teillä on, joka sä oot saanut Jumalalta, joka sä oot sanan kautta saanut, josta sä oot varma sitä sydämestä, sit sä oot saanut sen Jumalalta, niin turvaudu siihen, pidä kiinni siitä, mitä Jumala on opettanut sulla. Me tarvitaan kestäväisyyttä, me tarvitaan uskollisuutta ja lujuutta saadaksemme sen, mikä luvattu on. Ja tämä on äärettömän tärkeä asia oivaltaa. Ja sen tähden, kun monet antaa periksi ja monet luopuu ja kääntää katsensa kohti maailmaa, niin Jumala haluaa, että hän etsii juuri nyt niitä. Hän varustaa tällä hetkellä kansansa. Mä oon monessa paikassa saarnannut, koska mä oon nähnyt sen. Jumala kokoaa sotajoukkojaan parhaillaan. Hän kokoaa niitä, jotka eivät ole antaneet periksi. Ja mä haluan tuoda joitakin Raamatun esimerkkejä siitä vaikeista ajakausista, uskovien, muinaisten sankareiden elämästä, jotka eivät antaneet periksi. Ja sen tähden heistä tuli sankareita. Sen tähden Jumala pystyi käyttämään heitä. Sen tähden he saivat sen voitelun, mitä he odottivat. He saivat sen tulen, mitä he kaipasivat. Ja he olivat sen tähden osoittautuneet uskollisiksi. Me tarvitsemme kestäväisyyttä, uskollisuutta, lujuutta tehdäksemme Jumalan tahdon ja saadaksemme sen, mikä luvattu on. Se, mikä Jumala on luvannut sinulle näiden vuosien aikana, niin Jumala haluaa, että sä oot niin kuin luottavainen ja pidät siitä kiinni loppuun asti, että Jumala, sä oot luvannut mulle jotakin. Sä oot luvannut mulle tärkeitä asioita vuosia sitten. Ja mä uskon siihen ja mä kiinnitän katseeni sinuun, mä vietän aikaa sinun kanssasi, mä rukoilen niin, että taivaat pysyy auki, että Jumalan käsi voi laskeutua mun päälleni ja mä voin saada sen, mikä luvattu on. Daniel oli uskollinen rukoilija, hän ei antanut periksi, vaan hän rukoilemalla rukoili, Jeremia rukoilemalla rukoili ja hänen rukouksensa ulottui taivaaseen saakka ja hän sai vastauksen. Ja sen takia hebrealaiskirja jatkaa meille ja sanoo näin. Sen tähden, kun meillä on näin suuri pilvi todistajia ympärillämme, hän viittaa aikaisempiin henkilöihin, johon hän oli, josta hän oli kirjoittanut, mutta meillä on myöskin pilvi todistajia ympärillämme, jotka katselee meitä, jotka tarkkailee meitä. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää, että me annamme hyvän todistuksen, koska tämä viittaa kaikkeen, myöskin siihen, että vihollinen tarkkailee meitä, Jumalan enkeli tarkkailee meitä, taivas tarkkailee meitä. Meillä on näin suuri pilvi todistajia ympärillä, me pankaamme mekin pois kaikki, mikä meitä painaa. Ja synti, joka niin helposti meidät kietoo, ja juoskaamme kestävinä edessämme olevassa kilpoituksessa. Silmät luotuina uskon alkajaan ja täyttäjään Jeesukseen. Tämä silmät luotuina verbi on kestopereisessä muodossa, tarkoittaa koko ajan katsova. Jatkuvasti me kiinnitämme katseemme Jeesukseen. Ja aina, mä kerron, mietin sitä oikein, kun mä joskus opiskelin tätä asiaa, että kiinnittää mielensä Jeesukseen. Joka kerta, kun mä huomaan, että hetkinen, munhan tuleekin ajatella Jeesusta, niin joka kerta mä oon kääntänyt katseeni pois Jeesuksesta. Silloin mun täytyy aina palata siihen. Mutta jotenkin Jumala haluaa, että me opimme niin kurinalaisiksi mieleltämme, että me koko ajan katsomme häneen, me muistamme häntä, meidän mielemme on levossa, kääntyneenä Jeesuksen puoleen, niin silloin Jumalan henki koko ajan täyttää sinua. Pyhällä hengellä täyttyminen on sitä, että sinun mielesi on kiinnittynyt Jeesukseen aivan niin kuin töpseli isketty pistorasiaa. Sä voit koko ajan, sä voit vetää sen töpselin pois, niin virtaa ei tule. Tai sä voit työntää sen sinne ja virtaa tulee, eikö niin? Se on ihan sama, kun sä käännät katseisi Jeesukseen, niin virtaa tulee.
silmät luotuina uskon alkajan ja täyttäjän Jeesuksen, joka hänelle tarjotaan olevan ilon sijasta kärsi ristin häpeästä välittämättä ja istui Jumalan valtaistumen oikealle puolelle. Ajatelkaa häntä, joka syntisiltä on saanut kärsiä sellaista vastustusta itsensä kohtaan, ettette väsyisi ja menettäisi toivoanne. Monet ovat luovuttaneet sen tähden, että he ovat liikaa rakastuneet maailmaan, kääntäneet katseensa pois Jeesuksesta. Ja sen tähden mä haluan kehottaa, ystävä, sinua. Me ollaan siirtymässä ihan pian herätyksen aikakauteen, niin kuin Seijakin tässä äsken puhui. Kaikki merkit viittaa siihen. Jumalan henki todistaa niiden sydämessä, jotka elävät lähellä Herraa, että aika on, hän tulee. Hän alkaa käyttämään niitä, jotka ovat valmiita. Sen tähden mä oikein haluan rohkaista sua, että pysy valmiina nytten. Jumala kokoaa sotajoukkojansa ja hän haluaa lähettää liikkeelle niitä, jotka ovat valmistautuneet. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja kirjoitti näistä sankareista, jotka, ja 11.33, jotka uskon kautta kukistivat valtakuntia, pitivät vanhurskautta voimassa, saivat kokea lupauksien toteutumista, tukkivat leijonien kidat, sammuttivat tulen voiman, pääsivät miekanteria pakoon, voimistuivat heikkoudesta, tulivat väkeviksi sodassa, ajoivat pakoon muukalaisten sotajoukot. Tässä puhutaan uskovista, jotka ei antanut periksi, jotka loppuun asti seisoi, että minä olen antanut elämäni Jeesukselle, mä en anna periksi. Vaikka tulisi minkälaisia vastoinkäymisiä, niin minä en anna periksi. Vaihtoehtoja ei ole. Ei ole todellisia vaihtoehtoja. Jos me käännytään pois hänestä, niin me käännytään looserin puoleen. Me käännytään häviäjän sieluvihollisen puoleen, eikö niin? Me ollaan voittajaa, voittavaa kansaa, ei anneta periksi. Huutakaa nyt joku halleluja. Me ollaan voittajia. Silmät luotuja uskon alkaja ja täyttäjä Jeesukseen. Ajatelkaa häntä. Kiinnitä katseesi siis Jeesukseen. Tuon muutamia henkilöitä esiin, jotka uskon kautta kukistivat valtakuntia. Ja Joosua oli tällainen. Hän uskon kautta kukisti valtakuntia. Ajatelkaa, hän joutui tilanteeseen elämässään, jossa Jumala oli sanonut, että nyt on aika, nyt on rakennettu ilmestysmaja, nyt on pyöritty vuoden verran tämä Horebin vuoren ympärillä, ja nyt me lähdetään, ja nyt me mennään luvattuun maahan. Jumala sanoi, että nyt koko kansa on valmis, Jumalan palvelus on aloitettu, Jumalan voima on laskeutunut kansan ylle, nyt on valmis, nyt mennään luvattuun maahan. Mutta kansa sanoo Moosekselle, että hei, lähdetään vakoojat ensin, koska me ei ihan varmoja voida olla siitä, että onko tuo Jumala nyt puhunut totta meille, että millainen se maa oikein on, niin lähdetään vakoojat. No Jumala suostui siihen, että lähdetään vakoojat. Oli Joosua ja Kaaleb ja 10 muuta ruhtinasta, ja he lähtevät vakoilemaan luvattua maata. Ja oikeasti heidän ei olisi pitänyt lähteä vakoilemaan. He olisi pitänyt luottaa vaan siihen, mitä Jumala sanoi. Se on maa, mikä vuotaa maitoa ja mettä. Se on maa, se on hyvä maa, se on paras maa, se on Jumalan valitsema maa. Ystävät, meillä on ihan sama juttu. Me ollaan matkalla luvattuun maahan. Eikö ollakin? Ei meidän tarvitse lähettää, pyytää, että herra, me tarvittaisiin nyt, että täällä olisi muutamia henkilöitä, jotka voisivat lähteä vakoilemaan. Onkohan se nyt hyvä maa? Onkohan se uusi Jerusalem nyt sitten kuitenkaan niin hyvä paikka, että sinne kannattaa mennä? Vai olisikohan Turku parempi? Olisikohan kuitenkin Turku parempi kuin uusi Jerusalem? Että jos täällä on sittenkin mukavampaa ja jos on sittenkin, kannattaako niin paljon viettää aikaa sen Jeesuksen kanssa, jos kuitenkin menee elämä hukkaan? Ja näin poispäin. Pitäisikö lähettää vakoilijoita? Ei Jumala olisi halunnut, että sinne lähetään vakoilijoita. Kun vakoilijat tulee takaisin, niin ne antaa äärimmäisen, siellä on 10 ruhtinasta, joka antaa äärimmäisen huonon todistuksen. Nimittäin he sanoivat, että joo, se tosiaankin vuotaa maitoja, mettä ja valtavia hedelmiä ne toi kantoi korennolla, valtavia viinirypäle terttuja, mutta se kansa, joka siinä maassa asuu, on voimallista. Siellä asuu jättiläisiä. Ei sinne voi mennä. Siellä asuu jättiläisiä.
Ja tässä oli nyt se ongelma sitten. Kansa lannistui saman tien. Ja tämä on se ongelma, ystävät, tänä päivänä uskovien keskellä meillä on paljon negatiivisuutta. Meillä on paljon sitä, että tullaan, että ei Jumala paranna, ei Jumala auta, eilenkään auttanut. Ei mitään, Jumala nukkuu. Tai Jumala on voinut kuolla, tässä vuosia on mennyt ja me voidaan tietää, että eletään, Jumala saattaa, niin kuin oli Englannissa, oli semmoisia tarroja siellä muistaakseni, ne mainosti siellä, oliko se Lontoossa Englannissa, että Jumala ei todennäköisesti ole, nauti elämästäsi. Mä ajattelin, että uskovien pitäisi laittaa, että Jumala on, nauti elämästäsi, Jeesus elää. Amen. Ja ateistien kampanjoita ja me helposti, kun me ollaan niin mediassa kiinni tänä aikana, niin se tarttuu meihin tämä epäuskon henki. 10 miestä julistaa kansa, joka siinä maassa asuu voimallista ja kaupungit ovat lujasti varustettuja ja hyvin suuria. Näimmepä siellä Anakin jälkeläisiäkin monta metriä. Siellä puhuu Raamatussa, että ne oli korkeita kuin seetripuut. Korkeita kuin seetripuut. 10 metriä enemmänkin jättiläisiä. Ne ajattelee, että ei mitenkään mahdollista, ei mitenkään mahdollista mennä sen luvattuun maahan. Ja hirvittävä paikka. Ja siellä Salomo kirjoittaa jossakin, muistaakseni, oliko se Viisauden kirjassa, että se, siellä maassa, ja tässäkin Raamatussakin sanotaan, että se maa, se oli ihmissyöjien maa, ne jättiläiset söi ihmisiä. Ne ajattelee, että se on ihan hirvittävä paikka, ei sinne voi mennä, mutta Jumala sanoi, menkää. Menkää. Ja Kaaleb koittaa tyydyttää kansaa ja sanoo, että menkää me sittenkin sinne ja ottakaamme sen haltuumme, sillä varmasti me sen voitamme. Huomaatteko, hänessä asui Jumalan henki ja uskon henki. Varmasti me voitamme. Viisi siitä niitä jättiläisiä. Niin, mutta kun ne jättiläiset katsoi meitä ja sanoi, että ne on joku heinäsirkkoja. Niin, mutta Johannes Kastaja söi heinäsirkkoja. Ajatelkaa nyt tämä, että se uskon henki katselee asioita aivan toisella tavalla. Ja nyt kansa alkaa huutamaan ja Joosua nousee esiin ja yrittää sanoa, että hei, älkää vain kapinoiko Herraa vastaan, älkää pelätkö sen maan kansaa, 14.9. Sillä heitä ei ole meille kuin suupalaksi. Heidän varjelijansa on väistynyt heistä. Heillä ei ole siis Jumalan suojaa, täysin paatunut. Jumala on meidän kanssamme. Jumala on sinun kanssasi, jos sä olet täynnä pyhää henkeä. Niin Jumala on sinun kanssasi. Ja silloin sun ei tarvitse pelätä vihollisen valta ja voimaa. Niin monet uskovat pelkää, niin monet uskovat murehtii. Ei ne saa edes unta kunnolla, koska ne pelkää ja murehtii, mitä huomenna. Paranenko mä, mitä mulle käy. Nämä kaikki asiat, mitä sinä kohtaat tällä hetkellä, on sinulle koetukseksi, että sinä oppisit kääntämään katseesi näistä kivuista, murheista ja peloista pois ja katsomaan häneen, luottamaan häneen. Ja meidän varjelijamme on meidän kanssamme. Hän auttaa meitä. Meidän tulisi oikein tämmöisiä uskon sanoja puhua pitkin päivää, että Jumala auttaa meitä. Hän, Jeesus auttaa meitä. Hän ei hylkää meitä. No jättiläiset ei meitä pysty tappamaan. Me olemme jättiläisen tappajia. Muistakaa, mitä Daavid ajatteli. Hänkin nousi Goliattia vastaan, vaikka kaikki muut pelkäsivät. Älkää te heitä peliätkö, sanoo Joosua, ja silloin seurakunta vaatii heidät kivitettäviksi, ajatelkaa. Eli niin oli epäusko vallannut sen tila, ja nyt Jumala suuttuu tässä ja sanoo, että tämä sukupolvi, joka ei uskalla mennä, teki päätöksen, että ne ei mene, niin ne kuolee tänne erämaahan. Epäusko oli se syy, ja Jumala vielä sanoo näin. Ja 22. Ei kukaan niistä miehistä, jotka ovat nähneet minun kirkkauteni ja minun tunnustekoni, jotka minä olen tehnyt Egyptissä ja tässä erämaassa, mutta kuitenkin nyt jo 10 kertaa ovat minua kiusanneet, eivätkö ole kuulleet minun ääntäni. Huomaatteko, koska he olivat nähneet näitä ihmeitä ja tunnustekoja ja Jumalan läsnäolon heidän siellä ilmestysmajan yllä koko aika, niin he olivat suuressa vastuussa siitä, mitä he olivat nähneet. Ja koska olivat nähneet, että suuri Jumala on heidän kanssaan, ja he eivät sittenkään uskaltaneet mennä, koska he katsoivat olosuhteita, eivätkä Jumalaa.
Eikö heidän olisi pitänyt kääntyä katsomaan, hetkinen, Jumalan valtava pilvi on tossa noin. Hänen valtava läsnäolonsa lepää tämän leirin yllä. Miten niin me ei uskalleta mennä? Totta kai me uskalletaan mennä. Heidän sydämensä oli Egyptissä. Heidän sydämensä oli Egyptissä. He eivät olleet aidosti uskossa. He olivat vain uskonnollista kansaa. Ja sen tähden he eivät uskaltaneet mennä. Ja nyt Herra sanoo näin, että koska minun palvelijassani Kaalebissa on toinen henki, niin että hän on minua uskollisesti seurannut, niin hänet minä vien siihen maan, jossa hän kävi. Ja Joosualle annettiin samat lupaukset. Mutta tiedättekö mitä? Ajatellaan, Joosua joutui tämän kansan tottelemattomuuden tähden odottamaan 40 vuotta, että hän saa uuden yrityksen. Eikö se ole katkeraa paikka? Ajattele sen kapinallisen, napinallisen kansan kanssa siellä erämaassa asua 40 vuotta. Ja joka päivä miettiä niin, mutta me oltaisiin voitu mennä sinne jo. Ja nyt me joudutaan olemaan täällä 40 vuotta. Mutta Joosua ei antanut periksi. Ja tämä oli se, miksi hän oli sankari. Hän ei sittenkään antanut periksi, vaikka se oli niin katkera paikka, että joka kerta kun hän nousi teltasta ja katteli, että ton takia mä joudun oleen täällä. Te olette syyllisiä, varmaan välillä huusi, te olette syyllisiä siihen, että mä en päässyt luvattuun maahan. Ja sen tähden monet olisi voinut lannistua tässä. Joosua olisi voinut täysin lannistua ja Kaalebin. Joosua olisi voinut Kaalebin luo mennä ja sanoa, lähetään kuule Kaalebi kaljalle. Ei tästä tule yhtään mitään. Teemme tämän porukan kanssa. Lähetään nyt vaikka takaisin Egyptiin. Mennään jotakin paljon mukavampaa tekemään. Mitä me täällä asutaan? Ei! Hän ei antanut tuumaakaan periksi. Jumala on luvannut sen ja hän on luvannut, että 40 vuoden kuluttua minä pääsen luvattuun maan. Se tarkoittaa sitä, että minä saan vielä elää. Mä saan vielä elää, mä saan valmistautua, mä saan täällä harjoittaa sotataitoja täällä erämaassa, mä saan treenata, mä saan olla lähellä Herraa, mä saan asua ilmestysmajassa, mä saan kuunnella Jumalan ääntä, minä en anna periksi. Ja tämä asenne teki hänestä sankarin. Ja sen takia täällä Joosuan kirjassa luvussa 1, niin kun Mooses kuolee, niin Joosua oli valmis astumaan näihin isoihin saappaisiin. Ja täällä sanotaan näin, Herran palvelija Mooseksen kuoltua sanoi Herra Joosualle, Nuunin pojalle Mooseksen palvelijan näin. Minun palvelijani Mooses on kuollut. Nouse siis ja mene tämän Jordanin yli. Sinä ja kaikki tämä kansa, uusi sukupolvi oli noussut, vanha oli kuollut. Siihen maahan, jonka minä annan heille israelilaisille. Jokaisen paikan, johon te jalkanne asutte, minä annan teille niin kuin olen Moosekselle puhunut. Eli hän lähti kukistamaan uskon kautta valtakuntia nyt. Hän oli valmistautunut siihen, hän oli hyvin valmistautunut. Hän olisi jo ensimmäisellä kerralla uskaltanut mennä sinne. Koska hän ei katsellut jättiläisiä, hän ei katsellut olosuhteita. Hän oli oppinut katsomaan Jumalaa. Ootko sinä oppinut katsomaan Jeesusta enemmän kuin olosuhteita? Tänä päivänä, jos me katsotaan olosuhteita, ne lyö meidät ihan maahan. Ne painaa meidät aivan maahan, koska tämä on niin antikristillinen yhteiskunta kuin voi olla. Suomi joskus oli kristillinen maa, mutta se ei ole sitä enää. Suomalaiset on äärimmäisen syntistä kansaa. Ne on äärimmäisen jumalatonta kansaa. Tämä on ihan pakanallinen maa. Ja sen tähden tarvitaan uskovia, jotka ei anna periksi. Jumala sanoo Joosualle, ei kukaan kestä sinun edessäsi kaikkena elinaikanasi. Niin kuin minä olin Mooseksen kanssa, niin minä olen sinunkin kanssasi. Minä en jätä sinua eikä hylkää sinua. Ja nämä sanat kuuluu meillekin, jos me vaellamme hänen kanssaan. Se on vielä enemmän, että hän asuu meissä, on se, että me ollaan täynnä pyhää henkeä. Hän kulkee meidän kanssamme tässä meidän vierellämme. Hän suojaa sun selustasi. Yksikään vastus sinun edessäsi ei ole niin suuri kuin se tuki, joka on sun selkästä takana. Ei yksikään. Ja sen tähden me voimme uskon kautta kukistaa valtakuntia, jos me emme anna periksi. Uskon kautta monet pitivät, niin kuin hebrealaiskirja sanoo, vanhurskautta voimassa. Nyt tänä päivänä on monia niitä, jotka eivät pidä enää vanhurskautta, oikeamielisyyttä, syyttömyyttä voimassa.
Ruutin kirjassa on mahtava kertomus, sinä joka olet lukenut Ruutin kirjassa tämän tapahtuman siitä, kuinka Ruut, oikeastaan tämä Noomi ja Elimelek, tämä pariskunta lähti nälänhätää pakoon Moabin maahan. Ja heidän mukana on heidän poikansa Mahlon ja Kiljon. Tämä on mielenkiintoinen tämä Raamattu sen takia, että etenkin Vanhan testamentin aikana ja Uudenkin testamentin, niin nimettiin ihmisiä ja heidän nimensä vaikutti heidän kohtaloonsa jostain syystä todella paljon. Ajatelkaa, kun he olivat siellä luvatussa, tai siellä Moabin maassa, tämän Noomin mies kuoli ja sitten hänen kaksi poikansa kuoli ja poikien nimet oli sairaus ja tuho. Eikö se ole merkillistä? Poikien nimet oli Mahlon ja Kiljon, sairaus ja tuho. Kuka äiti ja isä antaa lapsille? No niin, että ensimmäinen poika tämä syntyi. Joo, sairaus on sun nimessä. Ja sun nimessä on tuho. En minä arka ikinä uskaltaisi antaa, mutta voi olla, että näissä pojissa oli jotakin heikkoutta, sairautta, kun ei synty. Ja sen takia he antoivat tällaisen nimen heille. Mutta nämä pojat oli mennyt naimisiin ennen kuin olivat kuolleet moabilaisten naisten kanssa. Toinen oli saanut vaimokseen Orpa-nimisen naisen, joka tarkoittaa niskaa. Ja toinen oli saanut vaimokseen Ruut-nimisen naisen, joka tarkoittaa ystävyyttä. Ja nyt kun nämä oli kuollut, tämä Noomin mies ja hänen poikansa oli kuollut, niin Noomi ajatteli, että hän katkerana palaa takaisin Betlehemiin. Hän palaa takaisin ja sanoo näille miniöilleen, että hei, ei teidän tarvi lähteä sinne. Mä pystyn enää hommaamaan teille uusia miehiä, että jääkää tänne omien sukulaistenne tykö tänne Moabin maahan. Äitinne ja isänne tykö ja hommaatte miehet täältä ja sillä selvä. Ja Noomi sanoo täällä miniöille, menkää palatkaa kumpikin äitinne kotiin. Herra, tehköön teille laupeuden. Niin kuin te olette vainajille ja minulle tehneet. Huomaatteko, tässä kolme kertaa Noomi sanoo näille, kolme kertaa, palatkaa takaisin. Älkää lähtekö sinne luvattumaan sinne Betlehemiin, joka tarkoittaa leivän taloa. Älkää lähtekö sinne, jäätä tänne omien jumalienne luo. Ja palvotte niitä omia jumalienne. Tämä Orpa, jonka nimi tarkoittaa niskaa, hänen olisi pitänyt mennä kiropraktikolle. Hänellä oli jäykkä niska, hän oli uppiniskanen. Ja tämä uppiniskaisuutensaan tähden, niin hän jäi, hän kääntyi pois ja hän jäi sinne epäjumalia palovaan maahan. Mutta tämä Ruutori oli erilainen. Noomi sanoi, että kääntykää takaisin tyttärini, miksi te lähtisitte minun kanssani? Kääntykää takaisin, en mä voi enää hommata teille miehiä. Orpa lähti, mutta tämä Ruut ei lähtenyt. Ruut oli oikeasti tullut uskoon. Hän oli rakastunut Israelin Jumalaan. Ja hän sanoo tälle Noomille, jonka nimi tarkoittaa onnellista, älä vaadi minua jättämään sinua ja kääntymään takaisin pois sinun tyköäsi, sillä mihin sinä menet sinne, minäkin menen, ja mihin sinä jäät sinne, minäkin jään. Sinun kansasi on minun kansani, sinun jumalasi on minun jumalani. Missä sinä kuolet, siellä minäkin tahdon kuolla ja sinne tulla haudatuksi. Herra, rangaiskoon minua nyt ja vasta jos muu kuin kuolema erottaa meidät. Huomaatteko, tämä Noomi oli puhunut Ruutille Israelin jumalasta ja Ruut oli tullut Israelin jumalan ystäväksi. Hänen nimensä tarkoittaa ystävyyttä. Hän halusi oppia tuntemaan Israelin Jumalan. Ja kun Noomi näki, että hän oli lujasti päättänyt seurata häntä, ei hän enää puhunut siitä hänen kanssaan. Huomaatteko? Nyt myöskin sielun vihollinen tulee meidän elämämme ja uudelleen. Käänny takaisin. Tämä on liian vaikeaa tämä uskon elämä. Ja tämä on liian vaikeaa. Ota vähän lomaa Jeesuksesta. Vähän niin kuin yksi veli sanoi, kun se oli löydetty tuohon, niin kuin ainakin sanonut baarista juomasta kaljaa, niin mä oon nyt lomalla Jeesuksesta, että tämä on niin raskasta tämä uskon elämä ja tämä uskon vaellus. Ja monet kääntyy takaisin ja ajattelee, ei, he eivät ole rakastuneet Jeesukseen todella. Ruut oli rakastunut Jeesukseen, rakastunut Israelin Jumalaan silloin.
Ja hän kesti tämän koetuksen, hän ei kääntynyt takaisin, hän ei antanut periksi. Hän piti vanhurskautta voimassa omassa sydämessään. Ja tätä Jumala kutsuu myös, ystävä, sinun kohdalla. Pidä vanhurskautta voimassa sydämessäsi. Älä anna periksi, älä käänny katsomaan takaisin. Jeesus sanoi, että ei kukaan, joka tarttuu auraan ja katsoo taaksensa, voi olla minun opetuslapseni. Vaan tiukasti katse kiinnitettynä Jeesukseen, joka päivä erottaa aikaa ja kertoo Jeesukselle sitä rakkaudesta ja rukoilla häntä ja etsiä häntä, niin sä täytyt pyhällä hengellä, ja jos sä täytyt pyhällä hengellä joka päivä, silloin sulla on parhaat mahdollisuudet parantua joka päivä. Joka päivä olla puettu koko sota-asuun, ja sä silloin et anna periksi. Sä et anna silloin periksi. Ja hebrealaiskirja kertoo myöskin sankareista. Sinä saat uskon kautta kokea lupausten toteutumista. Onko se, mitä sulle luvattiin, jo toteutunut? Mun kohdallani ei ole kaikki vielä toteutunut, mitä Jumala on luvannut. Minä uskon, että me ollaan menossa ajakauteen, jossa lupaukset täyttyvät. Ja sen takia nyt ei pidä antaa periksi. Jos me ajatellaan, mikä oli Elisan ja Elian suhde, ensimmäinen kuningasten kirja, niin täällä kerrotaan siitä, kuinka Elisa oli ihan vaan tavallinen maanviljelijä. Hän on täällä kyntämässä peltoa, ja profeetta Elia kävelee eräänä päivänä hänen ohitseen. Elia täällä kyntää, hänellä on härät vetämässä auraa, ja Elia siinä kulkiessa hänen ohitseen heittää viittansa Elisan päälle. Ja yhtäkkiä sitten Elisa tajuaa, mitä hänellä on tapahtunut. Hän jättää härät, rientää Elian jälkeen ja sanoo, salli minun ensin antaa suuta isälleni ja äidilleni, niin sitten minä seuraan sinua. Elia sanoi hänelle, mene, mutta tule takaisin, tiedäthän mitä minä olen sinulle tehnyt. Hän oli saanut lupauksen Elian kautta. Hän oli kokenuksen viitoitunut hänen ylleen, Jumalan henki oli laskeutunut Elisan ylle. Vau! Wow. Sillä hetkellä hän koki, vau, wow, Jumalan voima. Tuli, kaste tuli hänen ylleen. Hän koki sitä voimaa, että nyt saa kyllä härät jäädä ja toi vanha aura. Ja siinä se mun omaisuuteni onkin. Muuta mulle ei olekaan. Ja nyt mä lähden seuraamaan Eliaa ja mä pistän kaikki peliin. Siitä mä sain lupauksen, musta tehdään profeetta. Ja sitten hän huusi vielä, että halleluja. Ja hän huusi sen vielä lujaa, koska hän oli innostunut. Ja niin hän meni hänen luotaan takaisin, otti härkä parissa ja sanoi, että pojat, nyt pidetään juhlat. Nyt mä poltan sillat takanan ja hän teurasti nämä härät ja keitti lihat ja piti juhlat ja antoi väelle ja kaikki söi ja oli iloisia. Eli sä sanoi, että nyt mä lähden, mulle ei enää mitään täällä. Mä olen polttanut sillat takanan ja työväline meni siinä. Ei voinut enää palata takaisin, ei voinut enää jatkaa kyntämistä, kun härät oli pistetty lihoiksi. Ja sen tähden tämä radikaali asenne, mutta ei hänestä tullut profeettaa saman tien niin kuin tänä päivänä tullaan. Tänä päivänä tulee ihmiset uskoon, ne menee vain joku käden alle ja saman tien on profeetta. Ne luultaa, halleluja, mä oon ollut 200 € profeetta koulussa, nyt mä oon valmis profeetta. Tunteja oli 10. Halleluja, mä olen profeetta. No joo. Elia sanoi, mäkin oon ollut profeetta koulussa, vuosia meni muutama 10. Eli se tilanne oli ennen vanha ajan toinen, nykyään profeetat kasvaa kyllä ihan sairaan nopeasti. Ja nyt me tiedetään, että Elisa palveli Eliaa vuosia, me emme tiedä kuinka monta vuotta, Raamattu ei kerro sitä meille. Mutta tulee tilanne eräänä päivänä, jolloin Jumala kertoo, että nyt hän ottaa Elian pois. Elia on valmis ylösottoon. Hän on pyhittynyt siinä määrin, että hänet otetaan pois. Ja astuu uusi mies kehiin, ja täällä on mielenkiintoinen toinen kuningasten kirja, toinen luku, kun he ovat ylittäneet Jordanin, ja Elia on ottanut viittansa, lyönyt sillä veteen, vesi jakautuu, se Jumalan tulikasteen voima on siinä viitassa, ja Elisa ajattelee, että ton viitan mä haluan. Mutta huomaatteko,
Elia ei ollenkaan ajatellut, että se on automaatio, kun sä saat sen viitan tosta noin, se on automaatio, että myös tulikaste laskeutuu sun ylös. Koska hän kysyy näin, tai sanoo näin Elisalle. Pyydä minua tekemään hyväksesi jotain ennen kuin minut otetaan pois sinun tyköäsi. Elia sanoi, tulkoon minuun, minun ylleni, sanoo alkuteksti, minun päälleni sinun hengestäsi kaksinkertainen osa. Eli tämä tulikaste, tämä voima, tämä ihmeitä tekevä voima, joka on vaikuttanut sun ylläsi, tulkoon se mun ylleni. Niin Elia sanoi, ei sanonut näin, että joo, se on ihan helppo homma, sä oot ollut tässä mun kanssani jo vuosikausia, että ei muuta kuin toi viita tulee, niin sitten se homma toimii. Ei, hän ei sano niin. Hän sanoo, että pyyntösi on vaikea täyttää. Mutta jos näet, kuinka minut otetaan pois sinun tyköäsi, niin se täytetään, jollet, niin se jää täyttämättä. Jos sinun silmäsi avautuvat näkemään hengen maailmaa, niin sinusta on tullut näkijä. Sinusta on tullut näkijä sillä hetkellä, ja sinä näet, ja se on merkki siitä, tulikaste on sinun ylläsi juuri nyt. Ja se on se merkki. Ja mitä tapahtuu, kun he niin kulkivat ja puhelivat, niin katso äkkiä ilmestyvät tuliset vaunut ja tuliset hevoset, ja ne erottivat heidät toisistaan, ja Elia nousi tuulispäässä taivaaseen, ja Elisa näki sen, ja hän tiesi, hänestä on tullut profeetta. Hän ei antanut periksi vuosien aikana, vaan hänellä oli näky. Hän oli saanut näyn lupauksen Jumalalta, minusta tulee profeetta. Minä palvelen Eliaa, minä katselen kuinka Elia käyttäytyy, kuinka hän toimii, kuinka hän puhuu, kuinka hän nukkuu, kuinka hän syö, kuinka hän haukottelee. Minä matkin häntä kaikessa, minä kävelen samalla lailla kuin Elia, minä nukun samalla lailla kuin minä, teen kaiken samalla lailla kuin hän. Tätä on se, mitä Raamattu puhuu, että meidän tulee matkia, Jeesusta meidän tulee matkia, Jeesusta lähimmäisessämme. Kun me katsomme muita, seuratkaa vanhempien uskovien uskoa. Siellä sanotaan, me tulee matkia. Siellä käytetään, Paavali käyttää Uudessa testamentissa sanaa mimites, eli imitoida, matkia. Näin opetuslapset tekivät, näin Elisa teki, hän matki Eliaa. Ja tuli saman kuvan kaltaiseksi, ja Jumala näki, okei, nyt se on valmis ottamaan tämän voitelun vastaan, se on hengellisesti kasvanut siihen kypsyyteen, se voi ottaa sen voitelun vastaan. Kysymys ei ole pelkästään pyhällä hengellä täyttymisestä, kysymys on valtuutuksesta. Kysymys on siitä, että Jumala valtuutti Elisan profeetaksi, se on paljon enemmän kuin pyhällä hengellä täyttyminen. Se on sitä, että tulee tulikaste laskeutuu ja ihmeet ja merkit alkaa seuraamaan. Ja Elisan kohdalla tuli ihmeitä ja merkkejä 2 kertaa enemmän kuin Elian elämässä. 2 kertaa enemmän. Ja se oli niin kuin mahtavaa. Elisa ei antanut periksi, vaan hän loppuun asti odotti sitä, että lupaus täyttyy. Ja se täyttyi. Okei. Okay. Älä anna periksi, niin tukit leijonien kidat. He uskon kautta he tukkivat leijonien kidat. Kuka on tämä leijona, joka meitä kiertää tänä päivänä? Siellä on vihollinen kiertää niin kuin kiljuva leijona. Etsien, kenet saisi niellä. Eli siellä on vihollisella, on siis mahdollisuus nielaista joitakin uskovia. Joitakin uskovia, jotka eivät valvo tilansa, jotka katselee liikaa pimeyttä, jotka viettää liian paljon pimeydessä aikaa. Niitä uskovia, jotka sanoo, että me ollaan armon alla. Nyt armon alla me voidaan tehdä ihan mitä vaan. Ei voida. Jos joku on armon alla, niin hän on Jumalan hengen alla. Jos joku on Jumalan hengen alla, niin hän on täynnä pyhää henkeä. Jos joku on täynnä pyhää henkeä, niin hän on armon alla ja hän toimii juuri niin kuin armo vaikuttaa ja kasvattaa, eikö niin? Ja silloin ei tehdä syntiä. Jos joku on armon alla, niin hän ei tee syntiä, vaan hän on kuulijainen ja hän tottelee Jumalaa, koska hän on armon alla. Ja armo vaikuttaa hänessä silloin sen, että hän haluaa totella Jumalaa. Ja nyt Danielin kirjassa me nähdään mies, joka eli armon alla, ja me nähdään mies, joka ei perääntynyt periaatteista. Tässä on kaveri, jolla oli periaatteita. Hänellä oli mahtavia periaatteita sillä tavalla, että kun hän oli oppinut 3 päivässä rukoilemaan ja aukaisemaan ikkunat Jerusalemiin, niin hän ei tinkinyt niistä ei, vaikka kuka olisi sanonut mitä. Ja hän sanoi
mielessä, että minä menen kuninkaan vastaanotolle. Minä aukaisen ikkunat Jerusalemia kohti. Ja se on ihan sama, mitä kuka sanoo. Minä pidän näistä periaatteista kiinni. Minä en anna periksi. Ja nyt sitten muut valtaherrat, jotka oli kateellisia Danielille, niin ne halusivat tehdä juonen hänelle. Ne tiesivät, että tämä kaveri, hän ei kerta kaikkiaan, hänen elämässä ei ole mitään vilppiä. Ei ole vilppiä maallisissa asioissa, ja ne yritti saada selville, että onko hänellä vilppiä hengellisissä asioissa. Danielista sanotaan näin, hän oli etevämpi muita valtaherroja ja satraappeja, sillä hänessä oli erinomainen henki. Vai aina siunaa, kun mä luen tämän. Danielissa oli erinomainen henki. Tiedätkö, että sinussakin asuu erinomainen henki? Tönäset nyt sitä nukkuvaa kaveria siinä ja sanoo, että hei, sinussa on erinomainen henki. Erinomainen henki. Tiedättekö, että ja jos meissä asuu erinomainen henki, niin kuinka me voidaan olla syntisiä ja kurjia? Ei Jumalan lapset, ei voi olla kurjia ja syntisiä, koska meissä asuu erinomainen henki. Ja hän on luonut meihin uuden sisäisen ihmisen, joka on erinomaisen hengen kanssa yhtä. Eiks niin? No silloinhan sinun henkesi on erinomainen Kristuksessa. No eikö erinomainen ihminen pyri silloin nuhteettomuuteen? Amen. Ei siihen, että mä koko ajan tuon, mä olen kurja. Sellainen henkilö tästä joku tulee sanoo sulle vastedes, että mä olen syntinen kurja. Sano sille, että tee parannus, anna elämäsi Jeesukselle, niin saat erinomaisen hengen. Saat erinomaisen hengen, saat ikuisen elämän. Tee parannus sitä kurjuudesta, suostu kuolemaan sille kurjuudellesi ja pääset eteenpäin uskoelämässä, hallelujaa. Siinä vaiheessa, kun sen pää punastuu, niin sä voit sitten vilkuttaa sillä, että sanoo, että hallelujaa, minussa asuu erinomainen henki. Ja nyt Danielle, hänelle yritettiin tehdä juoni ja nämä muut valtaherrat teki semmoisen lain, että 30 päivän aikana ei kukaan saa rukoilla ketään muuta kuin kuningasta. Ja nyt tämä laki vielä sinetöitiin kuninkaan sinetille ja kuningas ei. Kuninkaalla oli todennäköisesti niin monia lakeja, kuningas vaan luotti näihin valtaherroihin ja painoi sinetille siihen sen enempää ajattelematta asiaa, koska hän oli todella mielistynyt Danieliin, koska Daniel oli niin uskollinen. Ja kun hän tajusi, mitä oli tapahtunut, niin hän todella yritti pelastaa Danielin, mutta ei voinut. Ja nyt kun Daniel oli saanut tietää, että tämmöinen laki on, niin hän viis veisasi siitä. Ajatelkaa, hänhän olisi voinut tehdä niin, että okei, mä rukoilen, mutta en aukaise ikkunoita. Eiks niin? Hän olisi voinut olla vaan siinä ja heittää vaikka viltin päällensä. Ja olla piilossa täällä näin ja rukoilla siinä. Kukaan ei olisi nähnyt, että hän rukoilee. Ja hän ei olisi tarvinnut suuta salvata, hän olisi voinut rukoilla hiljaa. Mutta hän ei tinkinyt periaatteista. Hän ei antanut periksi. Hän ei tinkinyt yhtään siitä, vaan hän rukoili ihan samalla lailla kuin ennenkin. Ja kaverit oli ikkunan takana. No nyt se rukoilee. Nyt me saatiin ne kiinni. Ja Daniel viedään leijonien luolaan. Ja vielä kerrotaan täällä näin, että luolaan suuhun tuotiin kivi ja kuningas sinetöi sen. Ihan niin kuin Jeesuksenkin kohdalla. Se kivi sinetöitiin. Se tarkoittaa siis sitä, että yksikään ihminen ei enää voinut muuttaa sitä tuomiota. Ja silloin kun asiat menee siihen suuntaan, että ihmiset ei enää voi tehdä mitään, niin Jumala voi. Ja Jumala pelasti Danielin. Ja Jumala lähetti enkelinsä ja tukki jalopeuria, leijonien kidat, eikä ne vahingoittanut Danielia. Ja Daniel sanoo, että se johtui siitä, että minut on havaittu nuhteettomaksi hänen edessään. Ja jos meidätkin havaitaan nuhteettomaksi, niin mekin tukimme leijonien kidat. Vihollinen voi syyttää meitä, mutta se vaan naureskelee, että mä olen Jumalan lapsi, mä olen puhdas ja pyhä, mun elämässäni on vilppiä, väisty Jeesuksen nimessä. Sulla on auktoriteetti ja se lähtee silloin. Ja sen tähden Raamattu sanoo, vastustakaa perkelettä, joka kertaa ympäri kuin leijona, kiljuva leijona. Ja se pyrkii nielemään uskovia, jotka antaa periksi, mutta sinä et anna periksi. Sä et anna periksi, me ollaan perään antamatonta kansaa ja me tukimme leijonien kidät. Myöskin hebrealaiskirja kertoo, että he sammuttivat tulen voiman. Tulen voiman, minkä tulen?
Älä anna periksi, niin sinäkin sammuta tuleen voimaa. Älä anna periksi ja älä katsesi Jeesukseen. Päivittäin rukoile säännöllisesti tutki sanaa. Sydämestäsi rakasta Jeesusta, niin tämä tulen voima alkaa sammumaan. Tämä maallisen tulen voima alkaa sammumaan. Vihan, kateuden, kunnianhimon, riippuvuuksien tulen, seksuaalisen himon tulen voima alkaa sammumaan pikkuhiljaa. Ja Pyhän Hengen tulen voima alkaa lisääntymään. David oli Jumalan sydämen mukainen mies, mutta myöskin seksuaalisen himon valtaama. Kun hän oivalsi sen tilanteen, että minä olen kuningas ja kuninkaille kuuluu haaremi. Niin Johan hänellä oli siellä Hebronissa, kun hän hallitsi, niin oli 7 eukkoa jo. Ja yksi oli jo jälkeenkin jossain. Hän haki sen myöhemmin taakse. Kaiken kaikkiaan niitä oli 8. Ja sitten hän otti vielä 10 sivuvaimoakin. Ja huomaatte, että kaveri alkoi leikkimään seksuaalisuudella. Ja hänen poikansa Salomo meni vähän pidemmällä vielä tässä. Ja nyt kun me nähdään tämä himo, mikä hallitsi Daavidia, niin sen tähden hän jopa surmasi yhden sankareistaan Uurian ja otti hänen vaimonsa itselleen. Ja kaikki sen tähden vaan, että hän ei ollut saanut seksuaalista himoa kuriin. Ja tämä on tämän ajan vitsaus, suuri vitsaus. Kaikkea myydään seksillä. Kaikkea tuodaan niin paljon, että ihmiset, jotka ei pistä itseänsä kuriin tuolla netissä, niin kerta kaikkiaan helisemässä sen kanssa. Ja sen tähden, kun David lankeaa, niin Jumala kertoo hänelle ja sanoo, että tästä et selviä ilman seurauksia. David saa pitää valtakuntansa, hän pysyy kuninkaana, mutta joutuu maksamaan kovan hinnan siitä, että hän lankesi. Ja sen tähden siellä Jumala sanoi Davidille, että miekka ei väisty tämän tähden sinun suvustasi, ei väisty. Vaan omasta perhekunnastasi nousee mies Absalom, joka pyrkii varastamaan sinulta kuninkuuden. Ja näin tapahtuu jonkun ajan kuluttua. Ja nyt David joutuu lähtemään jopa tätä omaa poikansa karkuun ja syntyy sota. Ja sen aikana hänen poikansa kuolee. Mä en mene muuten tämän asian yksityiskohtiin, vaan tuon yhden pointin esiin. Kun David palautetaan kuninkuus hänelle, niin hän luopuu sivuvaimoistaan sen jälkeen. No ehkä senkin takia, että Absalom oli sekaantunut näihin sivuvaimoihin, mutta myös se on merkille pantavaa. David ei enää koskaan ottanut yhtään sivuvaimoa tämän jälkeen. Jotain tapahtui hänelle tämän vallankaappauksen aikana. Ja sitten, tämä on mielenkiintoinen kohta, mä oon tätä aina naureskellut. Ensimmäinen kuningasten kirja, 1. luku ja 1. Kun kuningas David oli käynyt vanhaksi ja iäkkääksi, ei hän enää voinut pysyä lämpimänä, vaikka häntä peitettiin peitteillä. David oli hyvin, siellä sanotaan toisella, kuningas oli hyvin, hyvin vanha. 63. Oli 63. Kuningas oli hyvin, hyvin vanha. Eli tämä pointti se, että nyt kun hän ei enää pysty pysymään lämpimänä, niin hänelle tuodaan hyvin kaunis tyttö hoitajaksi. Ja sanotaan, että vielä, että tämä hoitajatar makaa sinun sylissäsi, niin kyllä varmaan alkaa kuningas lämpenemään. No, Abishag-niminen nainen siellä sitten makasi ja kuningas ehkä lämpeni, mutta sanotaan, että ei yhtynyt häneen. Huomaatteko? David oli saanut seksuaalisuutensa kuriin. Ja hän ei antanut periksi ja sammutti tulen voiman.
Eikä hän olisi voinut antaa periksi, siellä oli katastrofi, mitä tapahtui. Hän itse ensin tapattaa ystävänsä ja ottaa hänen vaimonsa ja sitten hänen poikansa tapetaan ja toinenkin poika siellä sitten kuolee. Ja siellä tulee tämmöistä sukurutsausta siellä perheessä ja sen tähden, että David itse avasi portit pahalle siellä elämässään ja omassa perheessään. Mutta hän ei antanut periksi, ja tämä on se pääpointti tässä. Hän ei antanut siltikään periksi. Hän kääntyi Jumalan puoleen, hän teki psalmeja, lauluja siitä omasta lankeemuksestaan, ja mä oon odottanut sitä, että koska joku suomalainen tekee laulun omasta lankeemuksestaan. Ja kaikki laulaa sitä, ja sä voisit tehdä laulun vaikka jonkun muun, ja sä ajattelet, että ei muu... Mutta jonkun voisi sopia oikein, että tehdään laulua, että tehdään lankeemusta laulu. Ja se voisi olla todella, todella mielenkiintoinen. David teki, hän teki monta psalmia lankeemuksesta. Hän oli avoin, hän oli rehellinen, hän ei peitellyt mitään. Ja sen takia hän ei antanut periksi. Ja hän ei tarvinnut antaa periksi. Me pyritään peittelemään asioita, mutta avoin ihminen, niin, joka ei anna periksi, niin hän sammuttaa tulen voiman. Älä anna periksi, niin pääset niekan teriä pakoon. Sanalaskujen kirjassa on mielenkiintoinen kohta. Voi sukua, kuinka ylpeät ovatkaan sen silmät ja kuinka korskea silmän luonti. Sukua, jonka hampaat ovat miekkoja ja leukalut veitsiä. Syödäkseen kurjat maasta pois ja köyhät ihmisten joukosta. Kuka on tavannut tämmöisiä ihmisiä? Kyllä niitä on sellaisia, joiden hampaat ovat miekkoja ja leukaluut veitsiä. Sanat viiltää, sanat vahingoittaa. Ja nyt tässä puhutaan tämän kaltaisesta miekanteristä myös. Ei pelkästään siitä, että nyt joku juoksee ja ajaa meitä takaa ja miekan kanssa, ei. Vaan siitä, että kun joku tulee ja loukkaa sua pahan kerran, niin sinä et loukkaannu. Koska, miksi? Koska sä oot kuollut itsellesi. Koska sä oot täynnä Jeesuksen rakkautta, sä et enää loukkaannu. Sä et vaan, sua ei enää pystytä loukkaamaan. Uskova voi kasvaa tähän asemaan, että hän ei enää loukkaannu. Ja sen tähden, kun hengen hedelmä kasvaa, niin se kasvaa siihen pisteeseen, että uskovasta tulee sävyisä, itsensä hillitsevä. Ja leppeä sana taltuttaa kiukun, sanalaskut 15:1. Elikkä kun sinä et anna periksi, kun sinä vaellat Jeesuksen kanssa, täytyt pyöllä hengellä ja sana avautuu sulle, sun sisäistä ihmistä rakennetaan, niin lopulta susta tulee sellainen, että sä et enää loukkaannut, sä pääset miekanteriä pakoon. Älä anna periksi, niin voimistut heikkoudesta. Nyt Luukan evankeliumissa on luvussa 22 keskustelu Jeesuksen ja Pietarin kanssa. Simon, Simon, sanoo Jeesus Pietarille, katso, saatana on tavoitellut teitä valtaansa, seuluakseen teitä niin kuin nisuja. Mutta minä olen rukoillut sinun puolestasi, ettei sinun uskosi raukeaisi tyhjiin. Ja kun kerran palaat, niin vahvista veljääsi. Niin Simon sanoi hänelle, Herra, sinun kanssasi minä olen valmis menemään sekä vankeuteen että kuolemaan. Mutta hän sanoi, minä sanon sinulle, Pietari, ei laula tänään kukkoa, niin kuin sinä kolmesti kiellät tuntevasi minua. Hän oli omavoimainen, koska hän ei tuntenut itseään. Hän ei tuntenut omaa heikkouttaan, mutta tämän lankeemuksen kautta hän oppi tuntemaan heikkoutensa. Eli Jumala sallii meille joskus syviäkin lankeemuksia, että me oppisimme tuntemaan omat heikkoutemme, eikö niin? Ja se heikkous muuttuu vahvuudeksi sen jälkeen. Koska me ei enää leveillä sillä omavoimaisuudella, vaan me opitaan luottamaan häneen, joka antaa meille voimaa. Ja nyt kun huomatteko, mitä Jeesus sanoi Pietarille, kun kerran palaa, niin vahvista. Silloin sä oot vahva. Silloin sä voit vahvistaa, kun sä palaat. Sä et ole enää heikko sillä alueella. Sä et mene enää uhoamaan mihinkään. Kyllä Pietarin uhoaminen loppui siihen, kun hän katsoi Jeesuksen. Hän kolmasti kielsi Jeesuksen ja hän näkee, kuinka Jeesus katsoo häneen. Eikä sano sanaakaan. Siihen se loppui. Siihen loppui uhoaminen ja siellä tuli täydellinen romahdus tapahtui hänen elämässä. Ja sen tähden saatana ei voinut voittaa Pietaria. Miksi? Koska Pietari ei antanut periksi.
Hän masentui, hänet lyötiin maahan, hän varmaan itki koko yöllä ja monta seuraavaakin päivää, mutta ei antanut periksi, vaan nousi. Ja Jeesus profetoikin, kun kerran palaat, siis sinä palaat. Hän jo tiesi etukäteen ja sanoi, kun sä palaat, sä et anna periksi. Ja sen takia hänestä tuli apostoli, koska hän ei antanut periksi. Ja viimeinen ajatus on tämä. Hebrealaiskirja kertoo, että he tulivat väkeväksi sodassa. Väkeväksi sodassa. Sä voit ihmetellä, että minkä takia sun elämässä on niin paljon vaikeuksia, vastustusta, hankalia ihmisiä, hankalia työkavereita, hankala puoliso, hankalia lapsia, taistelua kotona, vääntöä ja kaiken näköisiä ongelmia. Miksi? Siksi, että sä tulisit vahvaksi sodassa. Sodassa tullaan vahvaksi, ei rauhan keskellä. Rauhan keskellä vaan lepäillään, sillähän on mukavaa. Ja sen takia me tarvitaan sotia, että meistä tulee vahvoja hänessä. Meidän henkemme vahvistuu sotien keskellä. Mä en tarkoita sitä, että me kuljetaan itse ja ollaan riidanhaastajia, vaan me joudumme tilanteisiin, missä me kohtaamme riidanhaastajia, vaikka me haluaisikaan. Ajatelkaa Daavidin sankareita. Ne oli alun perin ihan looseriporukkaa, joka ikinen sankari oli loosereita. Siellä sanotaan, että Daavidin luo kokoontui kaikenlaista ahdingossa olevaa, velkaantunutta ja katkeroitunutta väkeä. Ja hän tuli heidän päämiehekseen. Näistä kavereista tuli sankareita. Ihan hirmuisia sankareita vielä kaiken lisäksi, kun katsoo sitä, että mitä nämä sai oikein aikaiseksi. Täällä sanotaan ensimmäinen sankari Eleasar yhden taistelun aikana. Täällä kerrotaan, hän heilutti... korjaan Joosef Bassebet, niin yhden taistelun aikana niin hän voitti 800 miestä. Siis tämä on jotain ihan käsittämätöntä keihäällä. Keihäällä voittaa 800. Se ei voi tapahtua muuta kuin Jumalan voimalla. Ne oli Jumalan vihollisia, Jumalan voima virtaili tämän miehen kautta. Ja hän koki olevansa täynnä Jumalan voimaa sillä hetkellä. Muuten se ei ole mitenkään mahdollista. Ei kenenkään energiat riitä tuommoista, vaikka olisi kuinka huippukuntoinen, ja nämä oli huippukuntoisia kavereita. Hänen jälkeensä Eleasar Doodin poika, joka oli erään poika. Hän oli yksi niistä kolmesta urhoista, jotka olivat Davidin kanssa silloin, kun he häpäisivät filistealaisia, jotka olivat kokoontuneet sinne sotimaan. Israelin miehet vetäytyivät silloin takaisin. Mutta hän jäi paikalle ja surmasi filistealaisia, kunnes hänen kätensä uupui niin, että se kouristui kiinni miekkaan. Eli tämä Jumala pyrkii sinun kohdallasi, että sinun kätesi kouristuisi kiinni tämän Jumalan sanan miekkaan. Että sä et anna periksi, sä et luovu, sä vaan tutkit tätä sanaa ja sä uskot, Jumala ilmi, Jeesus ilmestyy minulle. Hän ilmestyy mulle, hän antaa mulle lupauksia tästä sanasta. Hän vaikuttaa minussa niin, että minä pystyn tottelemaan, vaan pystyn olemaan kuulijainen hänelle. Mä en ole mikään syntinen, kurja, heikko. Mä olen Kristuksessa väkevä. Mä olen voimakas Kristuksessa. Mä pystyn nuhteettomasti elämään, koska hän on väkevä minussa ja minä olen väkevä hänessä. Mä olen uusi luomus, enkä mikään syntinen, kurja enää. Mä olen Jumalan lapsi. Ja tällaisella asenteella voitetaan. Ajatelkaa nyt, jos tämä Eleasar olisi sanonut, voi hurja, viholliset tulee. Mutta mä olen näin heikko. Eihän tästä mitään tule. Mä olen heikko. Hän on pystynyt taistelemaan. Hän on ensimmäisenä ollut rintamakarkuri ja lähtenyt menemään siitä. Ei. Hän ajatteli, mä olen ennenkin ollut taisteluissa. Mä olen ennenkin turvannut Jumalaan. Mä olen ennenkin selvinnyt hänen kanssaan. Mä tunnen, kuinka hänen voimansa liikkuu mun ylläni. Nyt tää tilanne, me voitetaan tää. Ja nyt vaikka se Eleasar kattele hetkinen, muut israelilaiset kaikki pakenee. Hän on yksi ja tässä on satoja tyyppejä. Mitä siitä herraa mun kanssani? Hän ei jätä mua ja mä taistelen loppuun asti. Tämmöinen asenne näillä kaverilla oli. Miksi? Koska he oppivat tuntemaan Jumalan läsnäolon vaikeissa tilanteissa. He oppivat tuntemaan, että hänen voimansa liikkuu mun ylläni. Ja nyt kun hänen voimansa, se on aivan sama, kuinka vaikka 10 000 kaatuisi mun oikealta puoleltani, niin ei se minun koske. Hän on mun kanssani, joka korkeimman suojassa istuu ja kaikkivaltian varjossa yöpyy. Korkeimman suojassa, pyhän hengen voiman alla. Siellä tapahtuu nämä ihmeet. Jumalan voiman alla. Hänen kätensä kouristui kiinni miekkaan. Vielä on näköjään yksi.
He karkoittivat pakoon muukalaisten sotajoukot. Eli nyt loppukaneettina voidaan sanoa tässä tämä Efesolaiskirjan 6.11. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu. Jos me kuljemme Jumalan voiman alla, niin me emme taistele silloin ihmisiä vastaan. Me kieltäydymme taistelemasta ihmisiä vastaan. Me kieltäydymme, koska me tiedetään silloin, Pyhänkin muistuttaa meitä koko aika, että meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan. Ja mä mietin sitä, mä joskus pohdin tätä kohtaa, mä mietin erittäin tärkeää asiaa. Minulla ei ole taistelu omia kiusauksiani vastaan. Sinulla ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan. Sinulla ei ole taistelu omaa lihasi ja vertasi vastaan, vaan sielun vihollista vastaan. No miten me voitamme tämän vihollisen? Siten, että me käännymme katsomaan Jeesusta, täytymme pyhällä hengellä, pyhä henki kuolettaa sinussa olevat heikkoudet, kiusaukset, kaikki ne, mitkä hallitsee sinua, ja sinä nouset sielunvihollista vastaan, joka pyrkii herättämään sinun lihasi henkiin. Eli se meneekin niin päin, sä et taistelekaan omin voimin heikkouksesi vastaan, vaan sinä käännyt Jeesuksen puoleen ja täytyt hänen voimallaan, niin hän kuolettaa sinun heikkoutesi. Ja silloin sinä nouset voimakkaana vastustamaan perkelettä, joka yrittää saada sinun lihasi henkiin. Mutta se on kuollut. Se on kuollut. Ja jos sinä olet täynnä pyhää henkeä, sun lihasi on kuollut. Ajattele, silloin sun henkes elää. Sä et ole. Meillä on identiteettikriisi tällä hetkellä Suomessa uskovien kohdalla ihan selvästi. Liian paljon on niitä, jotka itkee ristin juurella. Voi kun mä oon heikko, voi kun mä oon heikko. Herra sanoo, että kävele tämän ristin ohi. Jätä se kurja heikkoutesi tuohon ristille ja kävele ristin ohi ja tule tänne ylösnousemusvoimaan. Ei, mä olen niin heikko, mä olen niin heikko, mä olen niin heikko. Ja sitten Jeesuksen veri puhdistaa ja taas mennään ja ollaan heikkoja ja langetaan samaan syntiin. Taas tullaan ja taas samat synnit tunnustetaan. Mä olen niin heikko, mä olen niin heikko. Jos joku sanoo mulle noin, mä sanoo, että ole sitten. Pysy sitten heikkona, mutta sun ei tarvi olla. Kävele ristin ovesta sisään, sun henkes vapautuu, sä täytyt Jumalan ylösnousemus voimalla. Sä olet hänessä voittaja. Amen. Siihen se loppuu. Vihdoin.